Nyt tämän päivän esitelmä, niin siinä tuolla tämä vanha vainoja esille sitten. On yritetty tätä pandemiat-esitystä, tämä on 3. kerta, kun sitä yritetään ja niin nyt ehkä osalta kansaa loppu usko kesken, kun se on 2 kertaa peruutettu. Mutta joka tapauksessa me viedään sen läpi ja tänään meillä on emeritusprofessori Petri Ruutu kertomassa pandemioista niin kaiken näköisiä asioita. Hänen kalvonsa on englanniksi, mutta hän puhuu suomeksi. Ja Petri Ruutu on opiskellut Helsingin yliopistossa, valmistunut sieltä lääkäriksi ja väitellyt siellä 70-luvun alkupuolella muistaakseni. Oliko se trombosyyttien liikkuvasta, mikä se oli se väitöskieli? Valkosolujen Valkosolujen, joo. Ja mä oon tuntenut Petrin niin tosiaan siitä lähtien, ja hän on siis toiminut 15 vuotta niin kuin käytännön lääkärinä, käytännön kliinikkona HYKSissä ja muuallakin, ja opettajana. Sitten hän siirtyi KTL, nykyisen THL terveyden hyvinvointilaitoksen niin tutkijaksi ja osaston johtajaksi. Itse asiassa, jos tämä nykyinen pandemia olisi ollut noin 10 vuotta sitten, niin Mika Salmisen tilalla olisi esiintynyt Petri Ruutu siellä televisiossa joka toinen päivä silloin. Koska Petri Ruutu on siis Mika Salmisen edeltäjä siinä terveysturvallisuusosasto, sen nimi. Vähän eri nimi aika. Joo, mutta sen osaston johtajana. Petri on siis ollut siellä pitkään ja on nimenomaan kunnostautunut viime aikoina tämän SARSin ja sika-influenssan niin kuin torjumisessa Suomessa, ja hän kertoo vasta niistäkin muutaman sanan tuossa esityksessä. Hän on myöskin ollut hyvin paljon kansainvälistä. Hän on sekä WHO, eli World Health Organization, että EU käyttämä asiantuntija monessa projektissa, jossa arvioidaan maiden valmiuksia tällaisten pandemian kohtaamista, mutta myöskin kehitysmaissa niin käynyt paljon työtä, että hän on maailmanlaajuinen kontaktiverkosto. Ja sitten hän on erittäin tiivistynyt Filippiineillä ja toiminut siellä pitkiäkin aikoja ollut siellä muistaakseni. Joka tapauksessa hän on hyvin perehtynyt tähän aiheeseen ja nyt sitten Petri kertoo meille pandemioista ja menneistä ja ehkä vähän nykyisestä. Ole hyvä, Petri. Kiitos Esa ja kiitos kutsusta puhumaan tästä mielenkiintoisesta, mielestäni jännittävästä aiheesta. Varmistan, että kuuluuko tämä hyvin sinne ihan taaksekin saakka. Ja toivottavasti näkyy myöskin. Ihan alkuun, mikä pandemia on? Sen nykyinen yleisen tason määritelmä on, että se on epidemia, joka tapahtuu niin laajassa mittakaavassa kansainvälisiä rajoja ylittäen, että se tavallisesti leviää koko maailmaan. Se ei ole kuitenkaan edellytyksenä, että se leviäisi koko maailmaan. Ja sen aiheuttaja on uusi taudin aiheuttaja tai merkittävästi uudenlainen variantti, muunnelma tunnetusta taudin aiheuttajasta siten, että se leviää tehokkaasti ihmisten välillä. Ja vaikka kaikenlaisia tapahtumia ja prosesseja maailmassa on nimitetty pandemioiksi, niin varsinaisesti kyseessä on tartuntatauti, infektiotauti, että esimerkiksi kakkostyypin diabeteksen pandemia ei ole tässä mielessä oikea pandemia, vaikka sitä näin käytetäänkin. Nykymaailman aikaan meidän toimintaympäristössämme WHO eli maailman terveysjärjestö varmastikin sitten on se, joka ikään kuin ratkaisee, kertoo milloin on pandemia alkanut päällä ja ehkä sen lopettaakin joskus muun muassa nykypandemian suhteen. Aion käydä tätä lävitse käymällä tiiviisti lävitse 5 eri historiassa tärkeän mikrobin aiheuttamia pandemioita. Smallpox, isorokko, plague on rutto, kolera, influenssa, COVID-19 ovat niminä selviä. Ja sitten myöskin tuo vuoden 2003 SARS, josta tuli melkein pandemia ihan siitä näkökulmasta, miksi siitä ei tullutkaan pandemia ja miten se eroaa COVID-19, joka on hyvin lähisukuinen virus taksonomiassa. On joukko muita tauteja, jotka historian saatossa hyvin
täyttävät tai ovat täyttäneet pandemian kriteerit: kuppa, syfilis, tuberkuloosi, joka on edelleen tärkeä, HIV ja joitakin muita varmasti. Kun käsittelee näitä pandemioita, käy lävitse niiden erilaisia näkökulmia, on varmasti relevanttia ja tärkeääkin ymmärtää, minkälaisia tautikäsityksiä on ollut niinä aikoina, jolloin nämä epidemiat ovat esiintyneet, ja minkälaisia torjuntatoimia silloin on harjoitettu. Vanhimmat dokumentit, joissa tautikonsepteista, tautikäsitteistä, tautikuvasta käsitellään, on 3. Mooseksen kirja Vanhassa testamentissa, joka kypsyi tunnettuun muotoonsa tuolla 500-300 ennen Kristuksen syntymää. Siinä on 3 lukua, jotka käsittelevät lepran leviämisen ehkäisyä. On todennäköistä, että lepra tuossa yhteydessä tarkoitti laajempaa kokonaisuutta kuin vain se lepraspitaali, jonka me nykyään tunnemme. Joka tapauksessa tässä kirjassa on eristäminen silloin, kun on tämmöinen unclean, eli tautitapaus, unclean sufferer, ja heidän omaisuutensa, kuten vaatteiden ja muiden omaisuuden puhdistaminen. Ja sitten myöskin tällainen eristämisen jakso, jonka yhteydessä tai jälkeen määritellään, onko kyseinen henkilö puhdas vai likainen, joka käsitteellisesti liikkuu pikkusen siihen suuntaan kuin se karanteeni, johon palaan parikin kertaa vielä, joka on meille taas tullut covidin yhteydessä tutuksi. Hippokrates ja Galen olivat vuosisatoja, vuosituhansiakin tärkeitä oppi-isiä ja heidän käsitteisiinsä ja neuvoihinsa perustui monet asiat, muutama sana tarkemmin heistä. On selvää, että useimmissa yhteiskunnissa ja historian ajankohtina tämä niin kutsuttu tietoon tai filosofiaan, ajan kärkiajatteluun perustuva tautikäsitys ja sen perusteella toimiminen sekä toisaalta puhtaasti uskontoon perustuva tilanteen hoito ja yksittäisen potilaan hoito olivat rinnakkain tärkeitä ja niiden suhde vaihteli. Ja että näissä tilanteissa, siis hyvin yleisesti, tilanteen korjaantuminen tai yksittäisen potilaan paraneminen oli Jumalan hyvä teko. Hippokrates eli noin 400 ennen Kristuksen syntymää, ja häneltähän on vielä historiallisesti käytössä tuo Hippokrateen vala lääkärin valana. Hänen tuotannossaan oli 3 kirjaa, joista tärkeät ovat nämä On the Nature of Man, On Airs, Waters and Places, joissa hän hyvin huolellisesti ja moniulotteisesti kuvasi niitä tekijöitä, jotka ovat tärkeitä epidemioiden syntymiselle. Sää ja ilmasto, tuulten suunta, se luonne, suot, veden lähteet, maaperä, maantieteellinen alue ja sitten tietenkin mahdolliset aikaisemmin tunnetut sairastumiset ja elämäntavat. Hän oli ensimmäinen, joka toi tämmöisen humoraaliteorian, että erityisesti epidemioissa kyse on pahasta ilmasta, miasmasta, joka käsite sitten vallitsi hyvin pitkälle lähelle meidän aikaamme. Tällä on tärkeä rooli tautien synnyssä. Ja näitä tulee muun muassa maaperässä olevista halkeamista tai raoista. Ja kun lääkäri tuona aikana Hippokrateen mukaan
tuntee nämä asiat, on perehtynyt niihin. Hän pystyy hyvinkin ennustamaan yksittäisen potilaan kohdalla, mitä hänen tulisi tehdä elämäntapojen tai muiden asioiden suhteen. Tärkeää siltä pohjalta, minkä äsken mainitsin uskonnon ja filosofian suhteista, että Hippokrates piti tauteja ja epidemioita puhtaasti luontoon niin kuin luonnon ilmiöiden aiheuttamina, ei syntien rankaisuna synteistä. Ja hän oli toisaalta teoreetikko, joka ei pyrkinyt antamaankaan varsinaisesti suoria neuvoja menettelytavoista. Galenos oli noin 500 vuotta myöhemmin keskeinen vaikuttaja, filosofia ja käytännön lääkäri. Hän jatkoi tätä miasma, tätä epineeminen ilma-ala teoriaa, mutta hän myöskin jäsensi lisää sitä, mitkä erityisesti aiheuttavat tätä miasmaa, eli saastuttavaa tekijää ilmaan. Lika, saasta, putrefaction, mädäntyminen, lahoaminen, suomaiset olosuhteet ja sitten sesongit, siis vuodenajat. Toisaalta hänellä oli mukana näissä teorioissaan huomattavasti myöskin astronomisien ilmiöiden vaikutuksia, kuten kevät- ja syyspäivän tasaukset, tähtien asemat ja niin edelleen. Kuitenkin taudin siemenet kulkivat ilmassa. Ja hän antoi siis myös käytännön neuvoa. Huomattavaa on, että siis kun hän eli tuossa 100-200 Kristuksen syntymän jälkeen, niin vasta 1400-1600-luvulla hänen oppejaan eri suunnista alettiin kyseenalaista tai kehittää. No sitten menen tähän ensimmäiseen pandemioita aiheuttaneeseen tautiin. Smallpox eli isorokko, tämähän on ainoa maan päältä hävitetty tauti. Mikrobi eli tämä variola-virus on vielä olemassa 2 pakastimessa maailmassa, toinen Moskovassa, toinen Atlantassa, USA:n CDC:n pakastimissa keskinäisellä sopimuksella aikanaan siinä yhteydessä, kun tuo hävittäminen tuli päätökseen. Mutta historiassa on tietoja muumioista 3. vuosisadalta ennen Kristuksen syntymää, ja tämä aiheutti pitkin historiaa laajoja epidemioita siten, että esimerkiksi viimeisen vuosisadan aikana 1870-luvulta 1970-luvulle tämä tappoi noin 500 miljoonaa ihmistä. Tämähän on hyvin vakava tauti, jossa kuolevuus on 30% potilailla. Historiassa on tietoja siitä, että ensimmäiset yritykset estää tautia ja sen epidemioita rokotuksia pohjustavilla tavoilla oli Kiinassa 1500-luvulla, ja sieltä sitten 200 vuoden kuluttua levisi Eurooppaan, mutta varsinaisesti tehokkaan ja edelleenkin niin kuin loppuun saakka toimineen isorokkorokotteen hän kehitti ja julkaisi Edward Jenner 1796, eli runsaat 200 vuotta sitten. Viimeinen tapaus diagnosoitiin 1977 ja WHO varmisti tämän maailmanlaajuisen hävittämisen 1980. Tämän taudin kohdalla yksi aivan keskeinen seikka, joka teki tämän hävittämisen mahdolliseksi, on se, että tämä mikrobi on vain ihmisissä, ei missään muussa eläinmaailmassa tai muussa ympäristössä. Palaan tähän
käsitteeseen zoonoosi, joka tarkoittaa ihmisten ja eläinmaailman yhteisiä mikrobeja tuolla myöhemmin. Tässä on ihan isorokon hävittämisen viime vaiheessa Bangladeshissa otettu potilaskuva vakavasti sairaasta lapsesta, jolla on isorokko. No sitten jatkan ruttoon, joka aiheuttaja on Yersinia pestis -bakteeri. Siinä on 2 pääasiallista tautimuotoa. On paiserutto, eli bubonic form, jossa kuolevuus on noin 50%, ja on keuhkomuoto, jossa kuolevuus on lähes 100%. Tämän tartunta tapahtuu keuhkomuodossa pisaroina henkilöstä toiseen, ja muutoin nimenomaan tässä paiserutossa rotista, joka on tämän mikrobin lymypaikka tai reservuori luonnossa, kirppujen välityksellä ihmisiin. Tässä 1400-luvulta olevassa kuvassa, piirroksessa, näkyy nuo hyvin lukuisat isot paiseet, joita sairaalla potilailla oli ympäri koko elimistön. Rutto on dokumentoidussa historiassa aiheuttanut 3 merkittävää pandemiajaksoa, joista kustakin muutama sana. Tämä Justinianuksen, kyseessä on keisari Justinianuksen ajan rutto, alkoi 540-luvulla. Sen keskeinen tapahtumapaikka heti alkuun oli Konstantinopoli, jossa päivittäin epidemian ollessa pahimmillaan kuoli 10 000 ihmistä päivässä, ja todetaan historiassa, että ei ollut riittävästi eläviä hautaamaan kuolleita. Tämä levisi nopeasti Länsi-Eurooppaan ja sitten siitä aiheuttaen epidemioita seuraavan 200 vuoden aikana. Lähteissä ei ole mitään viitteitä siitä, että olisi ollut jotain järjestelmällisiä torjuntatoimia. Sitten tulen tähän hyvin tunnettuun mustaan surmaan 1300-luvulla, toinen ruttopandemia, jonka syiksi on katsottu erityisesti maantieteellisten ja epidemiologisten rajojen murtuminen, ihan kärjessä mongolivaltakunnan laajeneminen Aasiasta tuonne Itä-Eurooppaan Kaukasukseen. Ja sellaiset säätilan muutokset, jotka suosivat näitä jyrsijöissä olevia kirppuja, niiden välityksellä tapahtuvaa tartuntaa ihmisiin. Liikenne nimenomaan kaupan yhteydessä lisääntyi kovasti karavaanireittiä pitkin ja laivakaupan kautta. Ja väestö kasvoi kovasti ja tiheys kasvoi, jolloin ihmiset tapasivat toisiaan tiiviimmin ja myöskin näitä infektoituneita kirppuja. Tässä kuva tuosta mustansurman epidemian alusta. Se lähti nykytiedon mukaan liikkeelle täältä Kaspianmeren pohjoispuolelta, tästä Mongolian Golden Horde-kaanikunnasta, Saraista ja Astrakhanista, ja levisi sitten 2-3 vuodessa kautta koko Välimeren maiden ja Lähi-idän. Ja sitä vielä edelleen sitten Keski- ja Pohjois-Eurooppaan tuon 1350-luvun alkuun mennessä. Se jätti koskematta jostain syystä joitakin pieniä ja vähän yksi suurempi alue, jonne se ei levinnyt. Nämä valkoiset tässä kuvassa. Tuossa vaiheessa Galenuksen opit
ja torjuntatoimia koskevat neuvot olivat vielä vahvasti voimassa, käytössä. 1100-luvulla oli perustettu Pariisin yliopisto ja sen lääketieteellinen tiedekunta totesi mustansurman aikana tässä olevia asioita, joista ehkä tämä ensimmäinen kuvaa voimakkaimmin, missä ajattelutapa liittyy. Eli Intian suuren valtameren alueella tähdet, jotka kamppailivat valonsäteitä, auringonsäteitä ja taivaallisen tulen lämpöä vastaan, olivat vaikuttaneet mereen siten, että sen vedet olivat menneet perinjuurin sekaisin ja siten sieltä kehittyi höyryjä, jotka peittävät auringon muuttaen sen valon pimeydeksi ja niin edelleen. Tämä ja muutamat muut tässäkin mainitut toteamukset osoittavat juuri sen, että tuolloin voimakkaasti uskottiin kosmisiin ja tähtimaailman voimiin tautien ja epidemioiden aiheuttajana. Kuitenkin merkittävästi lehti kääntyi siinä suhteessa, että Italiasta alkaen maalliset viranomaiset saivat oikeuden tai velvollisuuden toteuttaa kontrollitoimia. Jo alkuun oli havainto, että kyseessä on tarttuva tauti, tavalla toisella tarttuva tauti, joka painottuu vahvasti köyhiin. Tehtiin joukko erityyppisiä tässä mainittuja torjuntatoimia, kuten koirien ja kissojen massatappoja. Rikkaat lähtivät pakoon kaupungeista. Se seikka, termi ja tapa, joka on sitten periytynyt pitkälle meidänkin aikoihin saakka, oli se, että epäilyttäviltä alueilta saapuneet laivat pysäytettiin sataman ulkopuolelle ja niitä pidettiin siinä alkuun Adrianmeren rannalla olevassa Ragusassa 30 päivää, nimitettiin Trentinaksi, ja sitten Marseissa tämä hieman myöhemmin venytettiin 40 päivään karanteeniksi. Tämähän riippuu siitä, mikä on kunkin taudin itämisaika, ja siis karanteeni, kuten nyt covidissa on nähty, niin on tämän itämisajan pituinen. Jos kyseinen henkilö ei siinä ajassa sairastu, niin hänet sitten lainausmerkeissä vapautetaan. Ja tässä siis tämä koski noita laivoja. Tätä saatettiin toteuttaa jollain tavalla muuallakin, mutta tämä on tunnetuin juuri laivakaupan yhteydessä. Suljettiin erilaisia palveluja, yhteiskunnallisia toimintoja, ja sitten suositus oli käyttää sellaisia tunnettuja näitä linnun nokan näköisiä maskeja, joissa oli aromaattisia aineita. Tässä on kuva 1300-luvulta Venetsian Lazzarettosta, joka oli varsin suuri tämmöinen karanteeni satama-alue, jossa pidettiin näitä laivoja valvottuna. Näitä on runsaasti eri puolella Itämeren, kun Välimeren pohjoisreunaa ainakin. Ja tässä piirros tällaisesta ruttomaskista, jossa on aromaattisia aineita. Mustasurmalla oli tavaton vaikutus väestöön. Arvioidaan, että se tappoi noin 40% Euroopan väestöstä ja että koko maailmassa se tappoi yli 40 miljoonaa henkilöä. Ja että niin laajemmassa kuvassa se lopetti tuon keskiajan ja tuhoten keskiajan sosiaaliset, taloudelliset ja poliittiset järjestelmät. Ja
Sitten se kolmas ruttopandemia alkoi pienimuotoisesti Kiinasta 1800-luvun puolivälissä. Varsinaisesti se sitten alkoi ja levisi nopeasti 1890-luvulla maailmanlaajuisesti. Tämähän osui siihen ajankohtaan, jolloin mikrobiologia käytännössä syntyi, bakteriologia erityisesti tuolloin 1880-luvulta lähtien. Kuvattiin pernaruton, tuberkuloosin aiheuttajabakteerit ja tartuntaa ja taudinkulkua. Ja tässä ruttopandemian yhteydessä syntyi kiivas kilpailu kahden silloin tunnetun mikrobiologin kesken siitä, kuka oikein kuvaisi taudin aiheuttajia ja sitten tartunnan kulun. Sanon muutaman sanan, tai minulla on pari kuvaa tästä kilpailusta, mutta näiden hyvin nopeasti syntyneiden 1894 löydösten jälkeen tuo koko ruton tartuntaketju kuvattiin muutaman vuoden kuluessa. Itse bakteeri, sen ulkonäkö mikroskooppisesti värjättynä, sen kasvuominaisuudet, kirput välittäjänä, rotat ja jossain määrin muut jyrsijät sen reservoina ja loppukohteena sitten ihmiset. Tyypillinen zoonoosi, jonka määrittelyyn parhaan myöhemmin. Pian kehittyi myös antiseurumi, jota voitiin käyttää hoidosta. Siihen isoon kuvaan sillä ei ollut mitään vaikutusta. Ja sitten vielä näiden tietojen perusteella myös myöhemmin rokote. Tämä kilpailu, jota mainitsin, käytiin japanilaisen kuuluisan professori Kitasaton ja ranskalaisen André Yersin tutkijan välillä. Tässä on jo tuolloin maailmassa keskeinen arvostettu Lancet-lehden numeron tämmöisen preliminary notice alku, jossa professori Kitasato kuvaa, miten hän 1894 japanilaisen tutkijaryhmän mikrobiologiasta, bakteriologiasta vastaavana matkusti sinne Hongkongiin ja kuinka heidät otettiin hyvin vastaan ja annettiin käyttöön erilaiset resurssit. Ja hyvin samanaikaisesti Pariisin Pasteur-instituutin julkaisuissa oli tämän professori André Yersinin ranskankielinen kuvaus omista löydöksistään Hongkongissa. Tiivistettynä sitten kävi ilmi, että Yersin oli kuvannut yksiselitteisesti sen aiheuttajabakteerin ja siitä sitten paljon myöhemmin nimikin Yersinia pestis tunnettiin vuosikymmeniä ihan muulla nimellä. Yersin oli tämän kuvannut julkisesti French Academy, Ranskan tiedeakatemiassa jo heinäkuun lopulla, ja toisaalta sitten tämän professori Kitasaton löydökset eivät olleet ihan ristiriidattomia sisäisesti, syynä mahdollisesti näytteitä kontaminoivat muut bakteerit. Ja niinpä loppujen lopuksi tämä kilpailu ratkaistiin, että Yersin oli ollut se varsinainen löytäjä. Näitähän on myöhemmiltä vuosikymmeniltä kuvattavissa muun muassa HIV-viruksen löytämisen yhteydessä. Sitten muutama sana jo mainitsemistani zoonooseista, eli nämä on tartuntatauteja, infektiotauteja, jotka voivat luonnollisella tavalla, vaihtelevilla mekanismeilla tarttua eläimistä ihmiseen ja myös toisinpäin, ihan kumpaankin suuntaan. Ja useimmiten eläimet ovat selkärankaisia. Tartunta voi tapahtua suoraan tai siinä voi olla erilaisia välittäjiä, vektoreita. Voi olla ruoka, vesi tai esimerkiksi moskiitot tai nuo kirput, joista äsken ruton kohdalla mainitsin. Isossa kuvassa yli puolet mikrobeista, jotka ovat tärkeitä ihmisen infektioiden tartuntatautien aiheuttajia, on zoonooseja,
Ja jatkuvasti nyt viime vuosikymmeninä, kun on löydetty uusia infektiotautien aiheuttajia, niin niistä suuri osa on zoonooseja, joidenka torjunta erityisesti vaatii sitten hyvin monisektoraalista yhteistyötä. Sitten kolera, joka on myöskin bakteeritauti, Vibrio cholerae aiheuttama. Tässä välittäjävektori on nesteet, kontaminoitunut neste, vesilähteet, ruoka. Ja klassinen koleratauti on tauti, joka aiheuttaa hyvin massiivisen ripulin. Siis kyseessä on vesiripuli, jossa erittyy massiivisia määriä veden lisäksi erilaisia elektrolyyttejä, natriumia, kaaliumia ja niin edelleen. Ja tämä johtaa hyvin lyhyessä ajassa, jopa alle vuorokauden, kuolemaan 20% tapauksista. Kaikkein kehittyneimmissä maissa tällaisen kanssa voidaan pärjätä, mutta niissä olosuhteissa, missä nykymaailmassa koleraa esiintyy tai on historiallisesti esiintynyt, niin tämän elektrolyyttien ja veden menetyksen kanssa ei pysytä mukana. Ensimmäiset tämän taudin kuvaukset, jotka on todennäköisesti koleraa, on 5. vuosisadalta ennen Kristuksen syntymää. Ja sitten dokumentoidut kuvaukset ensimmäisestä epidemioista on tuolta Intiasta 1500-luvulta. Viimeisen 200 vuoden aikana on ollut 7 pandemiaa. Näiden maantieteellinen jakautuma on hyvin vaihteleva ihan tämän tartunnan luonteesta johtuen. Ja kuten tässä todetun viimeisimmän pandemian, joka alkoi jo 1961 yhteydessä todetaan, niin se esiintyy sota-alueilla, yhteiskunnan järjestyksen tai toimien infrastruktuurin hajotessa, nälänhädässä, köyhyydessä ja erilaisten luonnon järkytysten yhteydessä. Näistä 7, jotka tuossa mainitsin, ne ensimmäisessä 6 pandemiassa on ollut 40 miljoonaa kuolemantapausta yksistään Intiassa. Tässähän ehkäisy on se, mitä me pidämme ja olemme pitäneet jo hyvän tovin itsestään selvinä, turvallinen vesilähde ja ruoka ja riittävän korkeatasoinen hygienia. On myös rokote, joka ei kuitenkaan näissä massatilanteissa ja pandemioissa ole keskeinen keino. Ja sitten influenssapandemioihin. Tällöin kyseessä on uuden influenssa A-viruksen alatyypin aiheuttama epidemia, joka leviää ihmisestä toiseen vähintään yhtä tehokkaasti kuin tämä vuodenaikaisinfluenssa, joka meillä vuosittain on seurana. Pandemiassa lähtökohtaisesti odotetaan, että tautikuormitus, sairastaminen ja kuolemat ovat merkittävämpiä tai suurempia kuin kausi-influenssassa. Influenssa A-tyypitysjärjestelmä perustuu 2 pintarakenteeseen nimeltään hemaglutiniin ja neuramidiasi, joiden rakenneeroja on koodattu numeroilla 1-16 ja 1-9, ja näistä syntyy yhteensä 150 mahdollista yhdistelmää. Tämä ei ehkä ole ihan tarkka, kuten joku matemaatikko voi todeta, mutta lähteissä yleensä todetaan näin. Vain osa näistä on koskaan kuvattu ihmisillä. Ja tämä on tyypillinen zoonoosi, eli hyvin laajassa skaalassa erilaisia eläimiä, lintuja, sikoja ynnä muuta, niin on kuvattu tuota influenssaa. Tässä kuvassa on ne influenssapandemiat,
joiden aiheuttaja on voitu tavalla tai toisella riittävän luotettavasti dokumentoida, joka alkaa siis tuolta 1889 venäläisestä influenssasta. Influenssapandemioita on varmaan ollut aikaisemminkin, mutta tämmöisestä hengitystieoireita aiheuttavasta vakavasta kuumetaudista aikaisemmin, kun ei ollut mitään mahdollisuuksia erotusdiagnostiikkaan, esimerkiksi koronavirusten tai muiden hengitysoireita aiheuttavien virusten suhteen, niin ei ole luotettavaa tietoa. Tässä tuossa kuvan yläosassa, kun on näitä H2N2 ja vihreä jana oikealle teillekin, joo, niin tarkoittaa sitä, että näissä pandemioissa on tuo pandemian aiheuttanut uusi alatyyppi tai muunnos jäänyt joksikin jaksoksi vuosiksi, 10 vuosiksi, jopa 10 vuosiksi sitten kausi-influenssan valtavirukseksi. Joskus se on hävinnyt yllättävän äkkiä. Ja näistä pandemioista käsittelen 1918 Espanjan tautia sekä 2009 influenssa, niin kuin sika-influenssaa vähän tarkemmin. Ja tämän kuvan alaosassa vielä viittaisin siihen, että täällä H5, tarkemmin vielä H5N1, lintuinfluenssavirus, aiheutti pieniä epidemioita Kaakkois-Aasiassa 90-luvun lopulla ja 2000-luvun alussa. Ja pidettiin hyvin todennäköisenä, että se aiheuttaisi seuraavan influenssapandemian, niin ei kuitenkaan käynyt. Niitä on edelleen lintumaailmassa niin tarhatuissa kuin villilinnoissakin pieninä epidemioina, mutta ne eivät tartu tehokkaasti ihmiseen ja hyvin huonosti ihmisestä toiseen. Espanjan tauti ei ollut peräisin Espanjasta. Nämä nimethän tulevat usein niin, että joku keksii muun paikan kuin oman maan, josta tämän täytyy tulla, koska meidän maastammehän ei paha voi tulla. Ja tämä pandemia alkoi tai liittyi voimakkaasti hyvin suurten armeijoiden liikkeisiin siis ensimmäisen maailmansodan loppuvaiheessa ja levisi sieltä eri mantereille. Arvioitu, että 30-50 miljoonaa ihmistä kuoli tämän pandemian 3 aallossa. Se iski myös Suomeen hyvin vahvasti. Ja tälle pandemialle oli tyypillistä ja influenssalle poikkeuksellista, että erityisesti nuorilla aikuisilla oli korkea kuolevuus. Tässä kuva 1918 Iowa State Universityn urheiluhallista, joka on muutettu kenttäsairaalaksi. Näitä oli lukemattomasti, että tähän valmistauduttiin hieman tietenkin eri tavalla myöskin covidin yhteydessä. Matkustus ja erityisesti lentomatkustushan on jatkuvasti lisääntynyt ennen nykyistä pandemiaa ja mikä tahansa infektiotauti voi vuorokaudessa levitä paikasta mihin tahansa muualle maailmaan. Tämä toinen influenssapandemia, jota käsittelen, on tuo vuoden 2009 niin kutsuttu sika-influenssapandemia, joka oli uuden H1N1 influenssa-viruksen muunnoksen aiheuttama. Tämä todettiin 2 eri paikassa melko samanaikaisesti muutamana tapauksena Kaliforniassa maaliskuussa 2009
ja sitten seuraavassa kuussa se aiheutti jo merkittäviä vakavia paikallisia keuhkokuumeepidemioita Etelä-Meksikossa. Pääsyy varmaan, jonka takia se sai sika-influenssa-pandemian, joka nimike siinä on sitten roikkunut, vaikka virallinen nimi on toinen, oli se, että tuossa yhteydessä hyvin nopeasti voitiin uusien geneettisten tutkimusmenetelmien avulla todentaa tämän viruksen olleen yhdistelmä hyvinkin maantieteellisesti eri lähteistä ja eri eläimistä peräisin olevista influenssaviruksista. Osa oli Amerikan mantereelta tunnettuja rakenteita sika-influenssasta, lintuinfluenssasta ja myöskin ihmisen influenssasta, ja toisaalta osa geneettisistä komponenteista oli peräisin sitten vanhan mantereen sioissa esiintyneistä H1N1-influenssalajeista, ja näin syntyi sitten tämä pandeeminen H1N1, joka yhdisti eri mantereilta ja eri eläimistä ja ihmisistä peräisin olevia geneettisiä komponentteja, joka aiheutti sitten tuon pandemian. Tämä pandemia, joka näytti aluksi hyvin uhkaavalta maalis-huhti-toukokuussa 2009, osoittautui kuitenkin sitten olevan varsin lievä pandemiaksi. Ja tässä selvästi tärkeä ja tärkein syy oli se, että ikääntyneistä ihmisistä, joilla on sekä ikään liittyen että korkealla iällä esiintyvistä muista riskeistä johtuen, riskitekijöistä johtuen, korkein sairastavuus ja kuolevuus kausi-influenssassa ja useimmissa muissa influenssapandemioissa, niin he olivat sairastaneet tai kohdanneet joskus viime vuosisadan puolivälissä tai ennen sitä lähellä tätä rakenteellisesti olevia influenssa-A-viruksia, ja heillä oli siitä johtuen immunologinen muisti ja siitä suojaa. Tämän lisäksi tämä pandemian rokote kehitettiin hyvin nopeasti ja se jaettiin nopeasti kilpajuoksuna ensimmäisen teollisuusmaiden ison aallon kanssa. Kaikesta tästä huolimatta niin joukko nuoria henkilöitä, joilla ei ollut laisinkaan riskiperustautia, niin kuoli myös meillä. Joissakin maissa toinen tai kolmas aalto olivat vakavampia kuin se ensimmäinen. Ja aikaisemmin jo mainitsin se, että oli valmistauduttu hyvinkin intensiivisesti seuraavaan influenssapandemiaan tuolta 2004-2005 lähtien, kun oli näitä Kaakkois-Aasian lintuinfluenssaryppäitä, mutta kuten pandemioiden suhteen on niin usein käynyt, niin seuraavan aiheuttaja olikin yllättävää. Palaan covidiin hetken kuluttua. Menemättä tämän kuvan yksityiskohtiin laisinkaan, ottaisin vain pari yleisen tason asiaa esiin. Tässä vasemmalla on tämä What Probably Can Be Assumed. Se luetteloo joukon, mutta hyvin rajallisen joukon asioita, joita uuden influenssapandemian ja sen aiheuttaja-alatyypin kohdalla voidaan odottaa, olettaa ja lähteä toteuttamaan torjuntatoimia tai muita suuntaviivoja, käytännön suuntaviivoja. Mutta kokemus on se, että on huomattava joukko seikkoja, what cannot be assumed, eli asioita, jotka voivat poiketa rajusti kaikista aikaisemmin tunnetuista tai pandemian aiheuttajista tai kausi-influenssasta, ja näiden suhteen tieto kertyy tai sen pitää kertyä hyvin intensiivisen tutkimuksen ja kansainvälisen ja kansallisen yhteistyön perusteella ensi viikkoina ja kuukausina. Sitten siirryn
koronaviruksiin, joita on 7 ihmisen taudin aiheuttajana. Näistä 4, jotka tuossa on lueteltu, on tuttuja vuosikymmenien takaa lievien hengitystieinfektioiden aiheuttajana. Se, mitä joskus kaukana menneisyydessä on tapahtunut, onko joku näistä aiheuttanut jonkun pandemiatyyppisen tilanteen, siitä ei ole tietoa. Vuoden 2000 jälkeen on ilmaantunut 3 yksiselitteisesti ihmiselle uutta tautia, jotka aiheuttavat myös vakavia tauteja. SARS-CoV-1, eli tämä SARS 2003, palaan siihen hetken kuluttua tarkemmin. Sitten 9 vuotta sitten ilmaantunut Middle East Respiratory Syndrome, MERS-virus, jolla on vahva yhteys kameleihin. Se on niiden lymypaikka luonnossa tai eläimistössä, ja joka aiheuttaa hyvin vakavia tautia, mutta jonka tarttuvuus toistaiseksi kameleista ihmisiin ja ihmisten kesken erityisesti on ollut hyvin rajallinen, se ei ole isoiksi epidemioiksi päässyt. Ja sitten nykyinen COVID, johon palaan myös. Minkähän takia vuoden 2003 SARSista ei tullut pandemiaa? On opettavaista. Tämä nimihän tulee Sudden Acute Respiratory Syndrome sanan alkukirjaimista. Ja tämä oli kiistattomasti ihan uusi taudin aiheuttaja ihmisillä. Tämä on zoonoosi, jonka alkuperänä lymypaikkana luonnossa pidetään lepakoita, ja se olisi levinnyt ihmisiin, väestöön sivettikissojen nimisen eläinten kautta, mahdollisesti Guangdongin, Etelä-Kiinan Guangdongin näiden eläimiä myyvien torien yhteydessä. Tämän epidemian alku on dokumentoitu hyvin yksityiskohtaisesti. Guangdongissa, tuossa kuvan yläosassa, oli marraskuusta tammikuulle keuhkokuumeepidemia, jonka aiheuttaja oli epäselvä tuolloin. Myöhemmin se on varmistettu vasta-ainetesteihin, mikä se luonne oli, joita oli varmaan yli 1000 tapausta. Siinä yhteydessä silloin se jäi vielä nimettä. Sitten sieltä yksi oireinen, sairastava kiinalainen lääkäri matkusti Hongkongiin, Hotel Metropoliin osallistuakseen lääketieteelliseen konferenssiin. Ja siellä Hotelli Metropolissa hän tartutti 10 henkilöä, ja mahdollisesti osan näistä ainakin kulkiessaan vain hissillä heidän kanssaan yhdessä. Ja nämä rajalliset määrät henkilöitä sitten vei taudin eri puolelle maailmaa. Mittava epidemia oli Hongkongissa, myös Torontossa, Kanadassa, jonkin verran Singaporessa ja sitten ihan pieniä rypäitä tuolla muualla. Tämä tuli julkisuuteen tai havaittiin maaliskuun alussa tuolla Hongkongissa, tai itse asiassa se taisi se henkilö, joka sairastui ja vei sen Singaporeen, se kiinnitti ensimmäisenä huomioon, koska häntä tutkinut WHO-lääkäri kuoli tuohon tautiin hyvin nopeasti. Se oli se triggeri, että jotain ihmeellistä on, erityistä on vireillä, ja siitä lähti sitten tämä WHO:n koordinoima kansainvälinen torjunta liikkeelle. Kaiken kaikkiaan oli noin 8000 tapausta, joista noin 10% kuoli. Ja nämä sijoittu, niin kuin tässä näkyy, niin noin puolen vuoden ajalle. Ja myöskin Suomessa tehtiin hartiavoimin töitä, vaikka tänne ei sitten onneksi päätynyt yhtään tapausta.
Tälle taudille on aivan erityinen erityispiirre se, että hyvin tarkoissa silloin ja myöhemmin tehdyissä tutkimuksissa kävi ilmi, että tällä ei ole ensimmäistäkään oireetonta tapausta. Kaikki, jotka tämän tartunnan saa, sairastuvat oireisesti. Ja tämähän on tartuntatautien ja aivan erityisesti hengitystieinfektioita aiheuttavien virusten ja niiden tautien piirissä hyvin poikkeuksellista. Eli kaikki saivat oireita. Ja myöskään tartuntoja ei tapahdu ennen ensimmäisiä oireita. Tämä on esimerkiksi ratkaiseva ero COVIDiin nähden. Näin ollen, kun sitten lähdettiin hyvinkin aggressiivisesti eristämään mahdollisia tapauksia, jonka peruste oli tämmöinen hyvin yksinkertainen tapausmääritelmä, jos laboratoriolla ei ollut alkuun mitään osuutta, että oli matkustanut tiettyyn paikkaan, sairastui hengitystieinfektioon ja katsottiin, että oli liikkunut ehkä paikoissa, missä voisi olla SARSia. Ja tämmöinen pantiin eristykseen, näitä oli meilläkin muutama, jotka eivät osoittautuneet taudiksi sitten. Ja sitten tehtiin tätä kaikkien näille epäilyille tapauksille niiden jäljitystä altistuneiden suhteen ja pantiin tähän karanteeniin. Se on mielenkiintoista, että viime vuosisadan jälkipuoliskolla ei missään yhteydessä ollut ohjeita tai toimintaa, jossa karanteenia olisi toteutettu. Ja tämä oli niin kuin suurin piirtein vaipunut unholaan, eikä sitä niin kuin oppikirjoissakaan vai historiankirjoissa käsiteltiin, mutta niinhän se on, kuten tiedämme, niin se tuli SARSissa, sikainfluenssassa alkuun ja sitten myös tietenkin COVIDissa. Erityisen vahva haaste tartunnan torjunnassa oli sairaalaympäristössä, koska tehohoidossa, jossa suuri osa näistä potilaista oli keuhkokuumeensa vuoksi, niin aiheutetaan imettäessä tutkimusprosessin yhteydessä tai hengitysputkea asettaessa voimakkaasti aerosoleja. Ja tällä tavalla saatiin aikaan Torontossa ja parissa muussa paikassa niin huomattavia sairaalahenkilökunnan epidemioita. Ja sen lisäksi tietenkin näitä liikkumisesteitä asetettiin ja rajoitettiin. Ja sitten COVIDiin, josta olette nähneet paljon kauniita erilaisia kuvia. Ja ihan lyhyesti siitä verrataan tähän mainitsemaani SARSiin 2003. Eli tässä olennaista ja torjunnan kannalta erityisen ongelmallista on se, että tämä tartunnan saaneen tartuttavuus, siis se milloin hän itse, tämä uusi henkilö, alkaa tartuttaa, se tapahtuu selvästi ennen oireiden alkamista. Selvästi tarkoittaa 2, ehkä joskus 3 vuorokautta ennen ensimmäisiä oireita. Toisin sanoen hän ei ole tunnistettavissa siinä vaiheessa eristystoimenpiteiden kohteeksi. Ja sitten myös suuri osa, nykyarvio on suuruusluokkaa puolet COVID-tartunnan saaneista jäävät kokonaan oireettomiksi, mutta he voivat ja tartuttavat siis muita myöskin. Ja kaiken kaikkiaanhan tämä hyvin laaja hengitystieinfektiota aiheuttavien viruksien tautikirjo, niitä ei pysty erottamaan toisistaan, koskee influenssaa, kaikkia koronaviruksia, RS-virusta ja niin edelleen. Muistamme kaikki hyvin nuo runsaan 2 vuoden takaiset torjuntatoimet keväällä 2020, jossa yhteiskunnan toimintoja suljettiin ja yksittäisten henkilöiden meidän liikkuvuutta rajoitettiin eri tavoin. Tässä on varmistettujen tapausten viikoittaiset määrät ihan tuolta epidemian alusta. Nyt
tuohon elokuuhun saakka. Ja näette, että suhteutettuna toisiinsa niin nuo parin alkuvuoden piikit olivat suhteellisen pieniä, kunnes sitten viime vuoden joulukuussa tuo Omikron-muunnos, joka on paljon tarttuvampi kuin nämä aikaisemmat muunnokset, niin se muutti tilanteen niin, että tartuntojen määrä nousi tavattoman korkeaksi ja on pysynyt edelleen merkittävänä. Tässä on globaalinen varmistettujen tapausten ja kuolemien lukumäärä elokuuhun mennessä. Noin 600 miljoonaa on varmistettuja tapauksia ja varmistettuja kuolemia 6,5 miljoonaa, mutta tämän hetken arviot ovat, että kuolemia olisi ollut kaikkiaan suuruusluokkaa 15 miljoonaa. Näitä diagnostiikkaahan ihan alkuun ei ollut hyvin kattavasti ja sitten köyhissä maissa tuo diagnostinen kattavuus on ollut hyvin vajavainen. Näistä varmistetuista tapauksista noin puolet on ollut Euroopassa. Yhden asian nostan tässä vielä covidista esiin, joka koskee tätä tapausten kuolevuutta epidemian eri vaiheissa. Tässä nämä pylväät ovat puolivuosittain. Ensimmäinen tuo vihreä, siis tammi-kesäkuu 2020 ja sitten puolivuosittain. Ja tämä on EUn ja sen EEA-maiden alueella raportoidut ja nähdään, että tuossa ihan ensimmäisen puolen vuoden aikana kuolevuus oli korkea, yli 11%, ja ainakin näin Pohjoismaiden perspektiivistä tässä erittäin merkittävää oli se, että aivan alkuun pitkäaikaishoidossa ja muutoin kotihoidossakin olevia hauraita, monisairaita, ikääntyneitä henkilöitä ei osattu oivallettu suojata niin kuin myöhemmin sitten tehtiin. Suuri osa näistä kuolemista tapahtui tässä ryhmässä. Sitten seuraavan puolen vuoden aikana, jolloin ei mitään rokotuksia ollut vielä käytettävissä, niin tuo laski jo varsin huomattavasti 2%. Ja syynä on nämä erilaiset suojaustoimet ja myös se, että erilaiset vakavan covid-infektion hoitotoimet, vaikka varsinaista viruslääkettä ei ollutkaan, niin muut hoitotoimet tehostuivat ja tehohoidon tulokset tässä suhteessa esimerkiksi paranivat. Sitten alkoi tulla rokotusta tuosta tammi-kesäkuu 2021 violetti ja sillä alkoi pikkuhiljaa olla vaikutusta tuohon kuolevuuteenkin, joka sitten viime vuoden syksyllä putosi selvästi alle 1%, ja tämän vuoden alkupuolella on tuo 0,19%. Ja tässä taustallahan on monenlaisia asioita, mutta yksi tärkeä kokonaisuus on se, että Länsi-Euroopassa EU-maissa rokotuskattavuus on noussut kohtalaisen korkeaksi ja näitä infektiotapauksia ja erityisesti Omikronin aikana, jotka tuovat myöskin lisäimmuniteettia, puhutaan hybridi-immuniteetista, niin tässä tämä estää vakavia tapauksia, vaikka näitä lieviä tartuntoja se ei estäkään tämä yhdistelmärokotus ja aikaisempi infektio ei tehokkaasti. Monet asiat olivat covidin yhteydessä yllättäviä ja erilaisia verrattuna aikaisempiin pandemioihin. Seikka, joka on täysin ja oli täysin WHO:n ja kansallisten pandemiaan varautumisen vastainen oli, että kaikki rajat pantiin kiinni hyvinkin nopeasti matkailijoille. Tästä käsitys oli, että aikaisemmissa pandemioissa
ei ollut näyttöä, että tämä olisi tehokas tapa torjua tauteja ja kuolemia. Myös varmastikin jossain määrin yllätti, että siinä alussa muualla asuvia suomalaisia tuli nopeasti huomattava määrä takaisin Suomeen. Erityisen vakava ongelma terveydenhuoltojärjestelmässä oli tämä globaalinen henkilösuojausmateriaalien, maskien, erityisesti näiden tehohoidossa tarvittujen FFP-maskien riittämättömyys. Myös muista materiaaleista oli puutetta siinä alkuun, ja Suomessa kehitettiin muun muassa hyvin nopeasti menetelmä laajamittaiseen uudelleen käyttöön mahdollistavasta puhdistusmenetelmästä, jota ei tarvittu sitten kuitenkaan ottaa käyttöön, vaikka se oli jo tuossa kesäkuussa 2020 olemassa. Myös noista laboratorion testimateriaaleista ja laitteista oli pulaa, ja tämä oli viime vuoden keväällä oli selvä ongelma myös Suomessa. Positiivinen, jopa äimystyttävä suoritus oli se, miten nopeasti tehokkaita rokotteita kehitettiin. Tähän mennessä WHO listaa vissiin 10 hyvinkin erilaiseen teknologiaan perustuvaa rokotetta, ja niitä aihioita on varmasti tutkittu eri vaiheissa yli 500. Ja se nopeus, jolla tämä syntyi ja kuinka tehokkaita ne olivat nimenomaan siinä alkuun, jolloin ne ehkäisivät myös tartuntaa aika tehokkaasti, niin oli vaikuttavaa. Terveyspalvelujärjestelmien sopeutuminen tähän epidemiaan, pandemiaan sekä henkilökunnan suojauksia ja riittävyyden että sitten priorisoinnin kannalta, kun ylikuormitus oli selvä, oli iso ongelma. Ja sitten tietenkin tämä massiivinen vaikutus eri tavoin talouteen ja mahdollinen priorisointi siinä yhteydessä. Ja lopuksi sitten muutama sana, joka liittyy varautumiseen tai valmistautumiseen seuraavaan tai seuraaviin pandemioihin. Kuten sanoin jo, niin tuossa 1990-luvun loppupuolella kuoli näitä lintuinfluenssaepidemioita, jotka olivat osin aika vakavia, vaikka eivät suuria, mutta niin kuin hurjalla kuolevuudella, niin WHO:n tämmöinen International Health Regulation, kansainvälinen terveyssäännöstö, uusittiin aivan merkittävästi toisin periaatteen kuin vanha 50-luvulta oli ollut voimassa. Ja tämä määrittelee niin WHO:n kuin jokaisen jäsenvaltion velvoitteet, ja velvoitteilla jäsenvaltioissa tarkoitetaan, mitä kyvykkyyksiä niillä pitää olla epidemioiden varhaiseen havaitsemiseen, tiedon välittämiseen ja torjuntaan. Ja WHO:n asema tuossa voimistui selvästi, läpinäkyvyyttä pyydettiin ja sitä saatiin, on ollut kaikissa näissä epidemiatilanteissa. Jäsenvaltiot eivät olleet alkuun ihan transparentteja ja läpinäkyviä, mutta se on kohentunut. Ja tähän on tullut sitten prosessi, joka alkoi noin 9 vuotta sitten, jossa Suomi on ollut erittäin aktiivinen yhdessä Yhdysvaltojen ja sitten monen muun maan kanssa, mutta siinä alkuun Suomella oli erittäin merkittävä rooli siinä, kuinka näitä WHO:n jäsenmaita, kaikkia maita arvioidaan näiden tarvittavien kyvykkyyksien suhteen, minkälaista apua ne tarvitsee ja minkälaisia suosituksia pitää ja voidaan antaa. Ja ne mekanismit, joilla sitten köyhille jäsenvaltioille voidaan antaa tai annetaan tukea tämän järjestelmän
kyvykkyyksien parantamiseen on ollut kehitteillä viimeiset 7-8 vuotta. Ja globaalisesti on WHO:n, uusiutuneen WHO:n lisäksi sitten Euroopan tautikeskus Tukholmassa, joka perustettiin 2005, jonka se pääliipasin, minkä takia siihen se poliittinen tahto EU-maissa löytyi, oli tuo 2003 SARS-epidemia, siitä syntynyt uhka. Ja sitten on USA:n jo vanha luotettava CDC ja myöskin Afrikkaan on Etiopiaan, Addis Abebaan perustettu nyt sitten Afrikan yhteinen CDC. Kristallipallo on samea siinä suhteessa, mikä aiheuttaja seuraavalle pandemialle on, mutta voidaan ja tehdään huomattavia valmiussuunnitelmia ja materiaalista varautumista perustuen kaikkiin niihin oppitunteihin, mitä nyt viime pandemioista on ollut. Kiitos. Muutaman kuvan sain näiltä TV:stä tutulta henkilöltä ja olen siitä heille kiitollinen. Meillä on noin 35 minuuttia aikaa keskusteluun ja kysymyksiin. Ja mikrofoni ei kannata varmasti ruveta kierrättää, kun Augusta tuolla. Joo, ensimmäinen kysymys, joka liittyy siihen kristallipalloon. Että minkälainen siinä on tilanne, että onko mitään keinoa ennustaa näitä epidemioita aiheuttavia viruksia, minkälaisia muunnoksia on tulossa ja mikä saattaisi lähteä leviämään? Se on varmasti äärimmäisen haasteellinen kysymys, mutta onko siinä sellaista tieteellistä työtä tekeillä ja mitkä siinä on näkyvillä? Siis siinä on ainakin kahdenlaista tärkeää toimintasuuntaa. Ensinnäkin se, että sekä järjestelmiä että tutkimusmetodeja havaitsemaan paljon nykyistä aikaisemmin joko eläimissä tai vektoreissa eläinmaailmassa, joka on monelle reservuaari, ja ihmisissä sitten mikrobeja, jotka voivat muodostaa uhan, vaikka ne ei vielä näytä olevan nopeasti leviäviä. Sitten on tehty tutkimustyötä, joka on aika ajoin päässyt ainakin lääketieteellisiin tieteellisiin lehtiin, ehkä yleislehtiinkin, joka koskee ihan tämmöistä kokeellista tutkimusta, jossa esimerkiksi on yritetty johonkin influenssakantaan niin laboratoriolosuhteissa tehdä muunnoksia, jotka muistuttavat enemmän tai vähemmän Espanjan taudin viruksen erilaisia geneettisiä muutoksia. Nämä ovat kohdanneet sillä tavalla huomattavaa kritiikkiä, että tässä liikutaan alueella, jossa voidaan päästää niin kuin piru irti sitten, jos tässä ei onnistuta pitämään sitä siellä sen yhden laboratorion sisällä. Tästä riskistä on toteutuneita esimerkkejä, esimerkiksi SARS, jota on muutamassa laboratoriopakastimessa ympäri maailmaa, niin se on ainakin 2 kertaa karannut pienimuotoisesti laboratoriossa ja aiheuttanut semmoisen infektiorippään, kunnes se on saatu kuriin sitten. Mutta toi on iso haaste ja siis niiden mikrobien lukumäärä, jotka voivat muuntua tai jotka meillä on vielä mitään tietämättä eläinmaailmassa, on niin suuri, että semmoista niin kuin yleistä mikrobiologis-geneettistä piirrettä, joka ennustaisi jotain tämmöistä, niin ei ole olemassa. Mutta näihin asioihin, niihin mainitsemiin asioihin kyllä satsataan hirveän paljon ja tullaan varmaan jonkin verran pitempäänkin satsaamaan. Täytyy sanoa itse pandemian varautumisessa mukana
2000-luvun alusta ja 2013 saakka olleena, niin sanotaan, että tämä resurssien allokaatio, sillä on aika lyhyt puolintoimuusaika, kun tämä erityisesti päättävän ja poliittisen tahon muisti ei ole kovin pitkä. Tämä koskee sekä tutkimusta että sitten näitä materiaalivarautumisia. Se nähtiin ihan selvästi niistä hyvistä suunnitelmista, joita oli 2009 sikainfluenssan jälkeen, mutta joita sitten vajavaisesti toteutettiin. THL resursseja vietti alas. Lisää kysymyksiä ja kommentteja. Ole hyvä. Jos ajatellaan näitä tämmöisiä jokapäivän suojausmekanismeja, niin muutama sana ehkä maskeista. Mulla on sellainen vanha käsitys itselläni, että mä niin jo hyvässä ajoin ennen covidia niin tapasin nähdä niin lähinnä aasialaisia ihmisiä kulkevassa kaupungilla maski päällä ja kovasti ihmettelin, että miksiköhän nämä henkilöt käyttää maskeja. Ja sitten toisaalta tässä meidän pandemiassa, niin silloin alkuvaiheessa oli semmoista juupas eipäs mielialaa, näytti olevan ainakin siellä televisiotasolla, että pitäisikö niitä käyttää vai ei, oli tutkimuksia puolesta ja vastaan, niin mikä olisi niin vaikka tämän hetken tilanne, että onko tästä opittu tästä maskikäytännöstä ja mihinkä päin ne ehkä suositukset on menossa? Lyhyt vastaus on, että ei oikein selvästi mihinkään päin. Tämä on erittäin vaikea ensinnäkin tutkia. Siis yleensä ne tilanteet ja asetelmat, joissa sitä pitäisi tai voitaisiin tutkia, analysoida, niin on tavattoman niin kuin monisyisiä, monimuuttujaisia. Aasiassa ainakin, Japanissa ja Kiinassa, ehkä ei niinkään muualla, on vuosikymmeniä käytetty influenssakautena hyvin yleisesti maskia, tavallista maskia. Ja sitä on pariin otteeseen yritetty niin kuin analysoimalla maskien käyttäjiä versus ei-maskien käyttäjiä näissä maissa. Ja eikä niissä kyllä mitään kovin selviä eroja ole ollut. Tässä en väitä, että se olisi hyödytöntä, mutta sellaisessa kontekstissa kuin nyt on, jolloin meillä on vakavien tautien kannalta tehokkaat rokotteet ja näiden lievien infektioiden tuoma lisäimmuniteetti, niin se, että massiivisesti käytettäisiin maskeja, niin sillä ei ole tieteellistä näyttöä. Siis se täytyy sanoa, että tässä on myöskin silloin matkan varrella keskustelussa jossain määrin ainakin sekoitettu sieltä pohjalta asioita, että sairaalaympäristössä, jossa vahvan lääketieteellisen ja infektiotorjuntakoulutuksen ja käyttäytymiskoulutuksen saaneet ihmiset käyttää näitä maskeja ja sitten niitä FFP ja näitä erilaisia maskeja, niin siitä on kyllä aika hyvä näyttö, että se toimii. Mutta sitten niin kuin väestössä, joka ei täytä näitä kriteereitä, niin siitä ei ole olemassa selvää hyvää tutkimusta. Tämä on niin kuin se dilemma, ja silloin helposti niin kuin viitataan näihin sairaalaympäristössä oleviin tutkimustuloksiin ja käytäntöihin, joka ei ole suoraan siirrettävissä väestöön. Sitä ei tarvitse kauankaan katsella silloin, kun me käytimme näitä kaikkia niin bussissa tai missä nyt sitten liikkukaan, niin kuinka hulvattoman huonosti ihmiset ja väärin niin kuin käyttää niitä maskeja. Näitä ei pitäisi kosketella ollenkaan, pitäisi sopia hyvin, pitäisi joka kerran jälkeen heittää roskikseen eikä panna noin ja taskuun. Ja siis, eli siinä mielessä niin siinä pitäisi tavallaan palata vähän juurille, että siis oikeasti, jos maskia käytettäisiin, niin sillä voi olla hyötyä, se ei tässä kuvassa ole mikään suuri asia. Ja sitten toisaalta, mitä se merkitsee sen
suhteen, miten sitä pitäisi käyttää ja mitä ympäristövaikutuksia. Sitten mennään jo tämmöisiin varsin isoihin juttuihin, että jos niitä käytettäisiin siten, että joka kerta kun se otetaan pois ja se heitetään pois, niin puhutaan ihan massiivisista globaalisista käyttömääristä ja ympäristörasituksesta myös. Minulla on tähän liittyen kommentti tai lisäkysymys oikeastaan, että me on pitkän aikaa naurettu näille rottulääkärille, joilla on ne nokat. Ja aina sanoo, että ei, naurettava ajatuskin. Nyt jos katsoo, niin nämä visiitit tai joka terveydenhuoltohenkilökunta käyttää, ne on suurin piirtein samanlaisen periaatteen. Pitäisikö tarkistaa sitä nauramisen perustetta, että ne olikin tehokkaita tai käyttökelpoisia? Siis ne saattavat olla. Siis mun mielestä ei ole mitään syytä nauraa niille. Se, minkä takia nauretaan varmaankin aika paljon, että ne ovat hyvin eksoottisen näköisiä. Ja siis tämmöistä niin kuin tieteellistä kokeellista näyttöä niistä ei ole, mutta on täysin mahdollista, että niillä oli jotain tehoa. Ei sitä voi kieltää. Mainitsit näistä Anteeksi, joo, ole. Mä voisin antaa aika seikkaperäisen ja havainnollisen referaatin tästä maskikäytöstä syystä, että itse olen käyttänyt työelämässäni 50 vuotta maskia. Ja kun tuli puhe tästä Kiinasta, niin mä oon käynyt ensimmäisen kerran Kiinassa vuonna 1982, sen jälkeen 5 vuoden välein yliopistoissa, sairaaloissa, eri paikoissa. Ja silloin kun menin vuonna 1982, niin kaikki Kiinassa käytti maskia. Siellä oli sellaisilla pienillä vauvoilla ja lapsilla semmoisia lastenmaskeja. Ja sen lisäksi niin siellä oli semmoisia räkäputteja, missä oli puukansia pitkä rahaa, että sai nostaa. Ja siitä joutui putkaa, jos joku poliisi näki tai miksi niin kuin siellä nimitettiin, että sylki kadulle tai muuta. Eli siellä oli esimerkiksi tuberkuloosi, mutta siellä oli paljon muitakin, joita ne ehkäisi tällä tavalla. Ja mä en tiedä, koska teistä joku on käynyt eka kerran Kiinassa, mutta vuonna 1982 asukastiheys varsinkin Pekingissäkin oli sitä luokkaa, että ne ihmiset hankas toisiaan. Kun ne kulki katukäytävillä kaduilla, rautatieasemilla, missä tahansa, niin niitä oli niin hirveästi, että ei voinut välttyä kosketukselta. Että tämmöisessä ympäristössä ymmärtää luonnollisesti, että on mikä tahansa pölyliikenteessä, se tarttuu ihan järkyttävällä tavalla. Mutta ne ihmiset oli kaikki työkykyisiä ja terveitä ja siellä ei ollut ongelma, mitkään tämmöiset epidemiat, siis yleensä ei ollut ongelma. Ja uskoisin, että maskin käyttö oli se, joka ehkäisi sen. Sen lisäksi niin mä olen omassa ammatissani vuonna, olisiko sekin ollut 80-luvun alussa, niin professori Vesikarin kanssa, joka oli virologian laitoksella silloin kehittämässä mun mielestäni tutkimusta vihurirokon vaikutuksesta sikiöön, koska äidin raskausaikana sairastaa vihurirokon. Mä tutustuin hänen siellä ja sitten mulla tuli semmoinen ongelma, että mä omassa työssäni olisin joutunut hoitamaan hepatiittia myöhemmin aidspotilaita. Ne oli mun vaktuisia potilaita, niin mä en tietenkään voinut kieltäytyä, että yksi oli poliisi, jota oli tullut tämmöinen joku huumeidenkiläinen käteen ja hän oli saanut HIVin ja toinen oli sairaanhoitaja, joka oli saanut sen työssä. Ja siitä se mun tuli tää inspiraatio ja sitten mä otin Vesikarin yhteyttä ja me tavallaan vähän niin kuin puhelimessa kehitettiin tällainen ensimmäisen infektiopotilaan hoito hammaslääkärin vastaanotolla. Ja voisin sanoa kyllä, että siihen aikaan ei ollut vielä näitä FFP2 tai FFP3-maskeja, mutta ne maskit, mitä silloin oli käytössä, kun niitä oikein käytettiin ja tehokkaasti käytettiin, niin en sairastunut, hoitajani ei sairastunut, olen hoitanut paljon tällaisia potilaita. Sen lisäksi me luotiin sitten ensi alkuun niin tällainen toimintamalli terveyskeskuksiin, miten hyvin nopeasti tavallinen vastaanotto voidaan muuntaa infektiopotilaan. Mä tarkoitan infektiopotilaan näitä HIViä ja hepatiitti B:tä ja näitä tällaisia vakavia infektiopotilaita niin hoitaa ja siinä oli vähän niin kuin erilaiset menetelmät kuin muiden potilaiden desinfektiossa ja muussa tällaisessa. Ja sitten nyt kun tuli tämä COVID, niin mä otin selvää Hammaslääkäriliitosta professori Mörmannilta, että tietääkö
tartunta olisi tullut potilaasta, joku vakavan taudin tartunta, siis jotakin flunssaa ja muuta saattaa olla, mutta siis tämmöinen vakavampi tauti hoitaja tai hammaslääkäri ei ole. Ja me yritimme nostaa silloin ääntämme kuuluviin, kun keskusteltiin tästä maskiasiasta. Ja silloin hallitus teetti tutkimuksen jollakin emeritusprofessorilla, hän oli nainen, en muista nimeä, siitä, että onko maskista hyötyä tai ei. Hänen tutkimus oli ensinnäkin aika hinnakas, yli 3 tonnia tunti ja 1 000 000 euroa se maksoi valtiolle. Ja hänen lausuntonsa lopputulos oli, että maskista ei ole hyötyä, mikä kyllä oli aika hämmästymistä herättävää. Sen lisäksi niin tästä asiasta kirjoitti muutamat muutkin professorit tuolla Suomessa ja jossain tieteellisissä julkaisuissa, mutta niille ei kyllä niin kukaan korvaansa kohentanut. Et sitä sanaa ei tule ollenkaan kuuluviin. Sen lisäksi mä asun myös Alaniassa. Ja Alaniassa tuli tämmöinen, sanottaisiko järjestelmä hyvin nopeasti käytäntöön. Turkissa on vähän erilaista kuin meillä Suomessa. Siellä voi paikallisesti terveydenhoitoviranomaiset voi luoda paikallisen järjestelmän, jota noudatetaan ja sitä viranomaiset valvoo. Alaniassa tuli maskipakko hyvin varhaisessa vaiheessa. Mulla oli roikku eteisessä naulakossa isot kasat kakkosta ja sieltä myös pystyi ostamaan niitä. Valmistus Turkissa alkoi hyvin nopeasti. Ja se tuli ihan niin kuin elämäntavaksi. Et kun lähti ulos, otti maskin. Aina ottaa maski siitä. Ja hyvin nopeasti siellä kehitettiin heti kun saatiin niin kun nämä testit ja kaikki muut aikaiseksi ja myös rokotukset kun tuli, niin tämä HES-koodi otettiin käyttöön. Ja meni pankkiin, tavarataloon, mihin tahansa, niin se kännykästä vaan näytti HES-koodi. Okei, mä osoitin sillä, että mulla on rokotukset näin ja näin, tai mä oon sairastanut näin ja näin. Ja siellä oli vartijat pankkien ja tavaratalojen ovilla, että jokainen näytti sen. Ei syttynyt mitään ruuhkaa eikä muuta. Tavaratalossa oli vielä se, että kaikki tiesi, että paljastetaan käsivarsi ja me otettiin digimittareilla kuumeen. Se oli kauhean kiva liikkua julkisissa paikoissa ja muualla, kun tiesi, että siellä on turvallista liikkua. Kaikilta oli mitattu kuume, kaikilta oli katsottu HES-koodi ja kaikilla oli maski. Niin kysymykseni olisi se, että eikö terveydenhoitoviranomaiset millään tavalla voi esimerkiksi, nyt kun sanottiin, että poliitikkojen muisti on lyhyt, ja meidän Suomen yksi epäkohta on, se pisti mun korvaani erittäin hyvin, Suomen yksi epäkohta on se, että meillä poliitikot ja politiikka päättää myös terveydenhoidosta. Totta kai ne rahoittaa sitä, mutta on monia maita, missä terveydenhoito toimii täysin itsenäisesti. Sanottaisiko esimerkiksi, että WHOlla ja Maailmanpankilla on sellainen yhteistyö, että otetaan esimerkiksi vaikka joku Indonesia, johon on nyt perustettu meidän sotea vastaava järjestelmä, terveydenhoito- ja sosiaalijärjestelmä perustettu, mutta sen maan politiikka ei sitä ohjaa, vaan siellä on terveydenhoitoviranomaiset itsenäisesti toimivia. Mä en tiedä, miksi ei Suomessa saada esimerkiksi tämmöistä asiaa aikaa. Sitähän pitää ennen kaikkea terveydenhoitoviranomaisten ajaa, ei poliitikot sitä ajaa. Meillä kaikki nämä päätökset, mitä covid-aikanakin tehtiin, niin ne hidastutti kauhean paljon asioita syystä, että ne menee poliittiseksi riitelyksi tuolla hallituksessa ja eduskunnassa. Kiitoksia. Sen lisäksi mä sairastin nyt ehkä 1,5 kuukautta sitten covidin. Mä sain sen Finnairin tuolta terminaalista ja oli pari päivää ollut Turkissa ja sitten tuli sairaaksi. Mutta mä menin apteekkiin ja mä sain välittömästi covidin lääkkeet, joita tällä hetkellä käytetään Amerikassa ja muutamassa Euroopan maassa. Ne sai ilman reseptiä sieltä ja mun tauti kesti tasan 1,5 päivää. Kiitos. Se alkoi tosi kovana siis niin, että musta tuntui, että mä en pysty vetämään henkeä sisään, mun pulitti niin hirveästi keuhkot ja siis oli ihan niin kuin rintakehä tulessa. Ja kun mä menin apteekkiin ja se apteekkari näki, että mä näytän ja että mä en pysty edes puhumaan. Kun heti kun mä vähän vedin henkeä sisään, niin mä alkoi ysyttää. Niin se otti mun melkein valmiiksi sieltä tabletit hyllystä ja mä sain. Kiitoksia. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen selostus. Ja ennen kuin, jos Petri haluaa kommentoida, mutta minulla oli sellainen käsitys siitä maskiriitelystä täällä. Niin sanottiin, että se johtuu osittain politiikasta siitä mielessä, että kun niitä ei ollut saatavilla, niin oli paljon rauhoittaa kansakuntaa sillä, että sanottiin, että ei niitä tarvitakaan. Ja oliko se niin, että en tiedä, mutta... No kannattiko siihen laittaa silloin 1 miljoona euroa?
No, Silloin hämmästyy. joo. En tiedä hinnasta, mutta Marjukka Mäkelähän on kansainvälisesti tunnettu kriittinen tutkija, että sitä niin kuin häntä ja hänen tapaansa tai sen ryhmän tapaa työskennellä ei kannata kyllä hirveästi kyseenalaistaa. Että, ja siis mä istun Vesikarin kanssa säännöllisesti yhdessä ja me jaamme näitä asioita maskin käytöstä alkaen ja siis tämmöisiä anehdotaalisia yhden henkilön tai muutaman henkilön kokemuksia on hyvin monenlaisia, mutta se ei sinänsä osoita jonkun ilmiön oikeellisuutta tai tarpeellisuutta. En ole herännyt näitä tietoja pelkästään. Joo. Ja siis sitä politisoimista voi sanoa, että mä olin pitkään tartuntatautien asiantuntijana yhdessä keskeisessä asemassa STM:n suhteen ja siis sikainfluenssan pandemian yhteydessä ei tapahtunut mitään politisoitumista. Se meni hyvin, kaikki nämä isot rokotushankinnat ja sen semmoiset, niin asiantuntijaohjauksella luonnollisesti STM teki tiettyjä selkeitä päätöksiä, mutta erittäin hyvin kuunnellen asiantuntijoita. Tämä on ensimmäinen kerta tämä COVID-pandemia, kun Suomessa, siis ainakin lähikymmenien vuosien historiassa, varmaan viime vuosisadan puoliväli kokonaan, tai jälkipuoli kokonaan, on niin kuin, pandemia otettu tavallaan poliitikkojen käsiin. Et se on uusi ilmiö, siis tämä, että tartuntataudeista ja pandemiasta tulee